Mutta siis työ muuttuu, työn tekemisen malli muuttuu ja ihmisten pitää sopeutua muutoksiin eikä jämähtää 50-luvun suurlakkomenettelyyn. Hyvää päivää, senaatin tori! Mä tulin sanomaan äänen työttömien puolesta osana teidän joukkovoimaa sen takia, että minun mielestä ei ole oikein, että työttömien työttömyysturvaa leikataan tilanteessa, johon työtön ihminen ei voi itse vaikuttaa. Onko tämä oikein? Mä kysyn, onko tämä oikein? Mä oon samaa mieltä, että tämä ei ole oikein, mutta se ei riitä, että sanotaan, että tämä ei ole oikein. Pitää kertoa omia vaihtoehtoja, ratkaisuja. Minä olen täällä sanomassa, että minä en hyväksy hallituksen aktiivimallia, minä en hyväksy työttömien työttömyysturvan heikentämistä. Minun mielestä hallituksen valtiovallan pitää aina auttaa ihmisiä työelämään, antaa tukea, kouluttaa. Ja hyvä kysymys, mitä pitää homma lähteä ratkaisemaan. Tämäkin lähtee koulutuksesta. Ilman koulutusta on vaikeaa saada työtä. Maailma muuttuu, siitä olen samaa mieltä. Maailman muutoksessa pitää antaa mahdollisuus muun muassa opiskella. Sekin on aktiivitoimi. Opiskelu, vaihtaa ammattia, päästä eteenpäin. Kuinka paljon auttaa ihmisiä se, että työttömien lasten oikeutta päivähoitoon rajataan? Kuinka paljon tämä auttaa? No ei auta. No täysin päinvastaista. Tässä kaksi ensimmäistä esimerkkiä, mitä pitää tehdä vaihtoehtoisesti. Anna puheenvuoro eteenpäin ja jatketaan. No niin, kiitoksia. Ja siinä Toukolta tuli paljon puhetta, mutta vähän asiaa ei sitä, että miten tätä pitäisi uudistaa. Minä kysyn teiltä, miten pitäisi uudistaa? Ei tule. Hallitus alas! Hallitus alas! Mutta hyvät ystävät, tärkeintä on se, että keskusteluyhteys säilyy. Ja AY-liikettä on pyydetty keskustelemaan. Pyydettiin jo 2 vuotta sitten. SAK sanoi ei. He halusivat tehdä oman mallin. Viimeisyksenä kun tuo uudistus tuli tuonne työelämä- ja tasa-arvovaliokuntaan, jossa olen, aloitettiin keskustelu, mutta siitä keskustelusta ei tullut julkista. Silloin olisi pitänyt olla tällainen lakko, eli tulevaisuudessa toivon, että oikeaan aikaan myös SDP, Vasemmistoliitto ja siihen kytkeytynyt SAK tulee neuvottelemaan riittävän ajoissa, eikä vasta jälkikäteen, niin että Antti Rinteestä tulee seuraava pääministeri. Nyt jälkikäteen! Minusta tuntuu, että hallituksen ja opposition välillä on yksi iso ero. Hallitus katsoo tilastoja ja näkee vain ainoastaan numeroita tilastoissa. Oppositiossa nähdään, että joka ikisen numeron takana on joka ikisen ihmisen ainutlaatuinen elämä ja oma yksilökohtainen tilanne. Aina täytyy huomioon. Kun ihmisen tapahtuu tragedia, hän jää työttömäksi. Siinä vaiheessa tarvitaan apua, tarvitaan tukea. Muun muassa ne TE-keskukset. Huomattavasti enemmän työllisyyspalveluita, ne pitää pystyä räätälöimään yksilökohtaisesti, joka ikisen ihmisen tilanteeseen sopivaksi. Tarvitaan lisää resursseja. Touko, saako sanoa sinulle, että... Et saa! Saako sanoa ja kertoa, että tulevaisuuden maailmassa keskitämme neuvontapalveluita ja työn hakemisen palveluita niille nykyisille työvoimapalvelijoille ja ostamme yksityisiä palveluita näitä sinun palveluita. Logiikkaa. Ensin tehdään keppiä, uhkaillaan ihmisiä, rangaistuksen uhka tehdään ensin, sen jälkeen ruvetaan seuraamaan, minkä tyyppisiä asioita pitäisi tehdä. Eikö ensin pitäisi pystyä muun muassa laittamaan lisää resursseja sinne työvoimapalveluihin, ottamaan alueelliset näkökulmat huomioon. Tämä malli lisää työttömien lannistavaa pompottelua, se lisää byrokratiaa ja alueellista eriarvoisuutta. 2019 tulee käyttöön kansallinen tulorekisteri. Sen yhteydessä on mahdollista miettiä reaaliaikaisesti, jos ihminen ottaa keikkatyötä vastaan. Voidaan arvioida etukäteen, miten ne tulon lisäykset vaikuttaa työttömyysturvaan, eikä siten, että työttömyysturva katkeaa ja ihminen joutuu kohtuuttoman asemaan. Meillä on mahdollisuus luoda täysin uudenlainen järjestelmä, jossa reaaliaikaisesti palkat, eläkkeet, keikkatyöt lasketaan. Touko, me tarvitsemme työtä. Hyvät ystävät, tulevaisuuden maailmassa
Meidän pitää olla valmiit puuttumaan, mutta ne, jotka ovat jo siinä iässä, että he voivat käyttää Next Lindströmiä, käyttäkää sitä mallia. Tulee erilaisia muotoja, erilaisia palveluita, mutta maailma ei voi jämähtää tähän. Ja heitän nyt pallon AY-liikkeelle, kun te lyötte niin sanotusti pyllyn kenttään. Tulkaa keskustelemaan ja neuvottelemaan, tulkaa pois paperoistanne. Hallitus on kutsunut teitä keskustelemaan, ei tällaiseen yrittäjään. Raskauttavaan lukkoon, joka maksaa suomalainen yrittäjä, yrityskenttä ja suomalainen vientiteollisuus. Sillä hyvällä, että SDP saadaan seuraavaan hallitukseen suurimmaksi puolueeksi. Siniset korvelit ulos! Minä en pysty ymmärtämään sitä, kun työttömien oikeusturvaa heikennetään, ihmiset osoittaa mieltään, niin sitten tätä ihmisiä lähdetään syyllistämään. Ammattiyhdistyksen liikettä lähdetään syyllistämään. Ihmisillä on oikeus osoittaa mielensä. Tämä ei ole yhtäinen asia. Tämä on pitkää jatkumoa. Ensin lähdettiin leikkaamaan 4 miljardia euroa ihmisten perusturvasta, köyhiltä, eläkeläisiltä, lapsiperheiltä, opiskelijoilta. Sen jälkeen kaikkein suurimmat veronkevennykset tehdään suurituloisille. Tämä on se ensimmäinen asia. Työttömyysturva on heikennetty. Kysymys on pitkästä isosta linjasta. Kysymys on ihmisoikeuksista ja kysymys on siitä, millä tapaa me kohtelemme yhteiskunnan heikommassa asemassa olevia ihmisiä. Aina tarvitsee kehittää järjestelmää, aina pitää tehdä tukea ja uudistuksia, mutta kaiken keskiössä pitää olla ihminen, ihmisen arjesta lähtevä kehittäminen. Ja sen takia koulutus, muun muassa taas varhaiskasvatus, päivähoito-oikeus on hirveän keskeinen asia. Ja uudenlainen tapa aktivoida, tuoda se tulorekisteri ja jatkossa tulevaisuudessa kenties perustulo, mikä vähentää köyhyysloikkuja, byrokratiaa ja ei erottele ihmisiä työsuhteen perusteella. Maailma muuttuu, me yhdessä muutetaan sitä parempaan suuntaan. Kiitos Touko Aalto, kiitos Matti Torvinen. Ihan pieni.